Län lähetti minut Sambiaan tutustumaan tyttöjen koulutukseen. Hello. I'm a little bit older, but can I come too? Yeah, you can come, it's fine. Okay, thank you very much. Thank you very much. Mennään katsomaan, minkälaista on tunnilla. Kohteellista porukkaa. Okei. Okay. Was it guys? Last two. Two. And me guys. Last one. One. And me last three. Sambiassa suurin osa lapsista aloittaa koulun, mutta maailmassa on 65 miljoonaa tyttöä, jotka jäävät kokonaan vaille koulutusta. Laitetaan yhdessä tytöt kouluun, koska he ovat sen ansainneet. Tule mukaan auttamaan.